tää kiersue vasta alussa ja nyt jo mä oon aika loppu. Käsipohja ämpäri. Ensimmäinen ämpäri annettu. Mä sain ämpärin. Tää on kyllä paskin meet and greet ever. Tää on kyllä vittu paskin meet and greet ever. Tää on tää julkisuuden varjopuolet, jotka tässä näin niinku ajaa päälle koko ajan. Paskin meet and greet ever. Joo, tää on oikeastaan paskin meet and greet, missä mä oon ollut. Ja samalla ainoa, mutta paskin. Jokaisessa meet and greetissä kuolet vähän sisältä.